Jahas, sosiaalivirastosta hyvää päivää. Sosiaalipa hyvinkin virastosta, juu. Missä sitä on koko päivä luuhattu? Jahas, ja tympeästä ihmisarvolle sopimattomasta käytöksestä päätellen olen saapunut ilmeisesti oikeaan osoitteeseen, vai? No täytyy kyllä sanoa, että tämä osoite on sinulle oikea ihan vain olosuhteiden pakosta. Olisi kyllä suoraan sanoen parempi, jos sun osoite olisi joku toinen. Jahas, ja rouvan punahuulet ne vaan liehuu, vaikkei edes tuule, vai? Ja mitä sinä siellä rapussa seisoa tökötät? Tule sisään nyt niin kauan, kun tämä osoite sulle on vielä oikea. Uuno Turhapuro, sosiaalitarkastaja. Voi sosiaalitarkastaja. Kuule, jos sulle joku titteli pitäisi antaa, niin paremmin sopisi toi sosiaalitarkastettava. Miten mahtaa olla? Onkohan tämä mahdollisesti ainoa ulko-ovi vai löytyykö huoneistosta mahdollisesti toinenkin ulospääsytie, jota voitaisiin käyttää mahdollisesti tämmöisenä niin kuin pakotienä? Minä ihmeen pakotienä? Minä huomataan tässä vaiheessa hyvin rauhallisesti pikkurauvalle, että mikäli tuo puhetyyli ei niinku jonkin verran tuosta muutu, niin pikkurouvan elämä ehtoopuoli saattaa sujua varsin synkissä merkeissä. Ja mitä sinä, Uuno, taas pelleilet? Ehkäpä nimeni hyvinkin on Uuno, mutta virkatehtävissä toivoisin, että rouva käyttäisi vain virkanimitystäni ja titteliäni, joka tässä tapauksessa on sosiaalitarkastaja. Siis mitä nuo käsiraudat ja tuo salkuretku oikein tarkoittaa? No vaan yhäkin tuon tyttelin punahuolet tuntuu lepattavan niinku pikkusen väärässä äänilajissa. Mutta ehkäpä se hymy siitä hyvinkin hyytelöityy. Kas tässä? Kotietsintälupa. Mikä tämä paperi on? Tämähän näyttää ihan siltä, niin kuin tämä olisi kotietsintälupa meidän asuntoon. Hyvä. Tuommoisessa pakollisessa kansakoulussa on justiin se kiva puoli, että meikäläisiä ei välttämättä tarvitse kuljettaa mukanaan tämmöistä ääneenlukijaa, vaan pikkurova saa jo kirjaimista itsekin sen verran selvää. Joo, ja tässä olisi sitten kopio virkatodistuksestani, tämä kappale saa jäädä teille. Ja mikäli tytteli jakselee vielä pitää tuota tavaamispuolta yllä, niin tässä olisi sitten sellainen paperi, jossa ilmoitetaan, että tällä päivämäärällä johtaja Uuno Turhapuro on nimitetty sosiaalitarkastajaksi täysin poliisivaltuuksin. Se onkin siinä punaisella alleviivattuna ja minun ensimmäinen virkatehtäväni on johtaja Uuno Turhapuron jättämä valitus sosiaalivirastoon. Hyvänen aika. Hyvänen aika sentään. Mitä tämä nälässäpito tarkoittaa? Aivan. Sitä kun itse mussuttaa aamusta iltaan, niin se on ehkä pikkusen vaikea nähdä, mitä ympäristössä tapahtuu. Monethan joutuu matkustamaan ihan Afrikkaan saakka nähtäkseen nälähätää. Mutta rouvalle riittäisi oikein hyvin, kun pikkusen viittis vilkasta ympärilleen. Jaha. Ja johtaja Turhapuron tekemän valituksen perusteella siirrymmekin sitten keittiöön suorittamaan muutamia pikkumittauksia. Mitäs siellä mitataan? No ei ainakaan pikkurouvan rinnan ympärystää, koska ei sattunut millimetrimittaa matkaa. Saanko pyytää, seurataan? No hei. Kato, Uuno, terve! No kun se